Eko katun ranjak. Paljon pienempää kuin Suomessa. Ja mustikoita ihan. Paljon horsmaa täällä rinteessä. Mustikkoja ja juolukkaa. Marjoja. Alkavaa ruskaa. Tässä on niinku oikein. Joo. Ihan kiva. Ihan hurteessa on tossa yle. Niin. Hieno näkö. Jontka. Yhtä, että ei saa juosta, ei saa me lähteä, kun työ molemmat kääntyi ja lähti juoksemaan. Ja Pete sanoi, että eikö Maria saa Pete kyllä yhä, niin siellä jotkin. Voihan niitä tiiliä käyttää noinkin. Aika uusia ne tiilit kyllä tossa. Joo. Kyllä. Harrastaakohan raveja, kun on tuo hevosen. Suuri tällainen aurinkokin. No. Ai, tässäkö meidän loukku? Tää on varmaan nyt se katun college. Peryt tuolta pohjassa. Ne on sitkeissä. Ei oo ihan täyttä kymppiä saanut, että pientä. Joo, 2018, että aika tuoreita kuitenkin perustaa. Joo. Joo, vähän nuorempaa pyökkimetsää tässä. Mitä ne muuten tämmöistä pöydässä tekeeksi? Mutta haketta. No eihän näillä paljon muuta.
yhtään en tiedä, onko tää, käytetäänkö tätä sellunkettua. Mutta lehtipuuks elää iäkkääksi, että silleen poikkeava näihin meikäläisiin lehtipuihin. Mutta kaikissa on tää tyvi mutka tässä. Kuvataan tässä samalla. Se oli juhlavaa kyllä. Hello. Hello. Buenas. Dobar dan. Terveisiä Suomesta. Buenos días. Dobar dan. Dobar dan. Pitää juosta edelleen, että saat kapan. Tuonne kiven päälle tuon. Saat selkeäs, jos kuolet. Nyt yksi askel vielä taakse, niin saa tarkennetta. Oota vähän aikaa. Biokoratska Goran järvi. Vesi on alhaalla, niin tuo osa järvestä on ihan kuivana. Matkanjohtaja kuvaa. Sieltä kävi tuonne. Lehmät oli tuossa korkealla rinteellä. 1966. Niin. Kyllä se tuossa taitaa täyttää. Tuliko se 2 tonnia? 1988. Ai jää, pyramidi! Hello. Hello! Hello! Täältä tullaan. 1993 metriä. Ei. Juhuu. Eihän mie uskalla edes tulla niin korkealle. Pääseekö täältä alas? Joo. Vauhti ja Vilmi loppuu. Which one, the close one or the last one there in the computer, maybe 5 kilometers?
And you can go this road. Laittaa penkkiä tänne, Uskotaan sinun lukema. Uskotaan sinun lukema. Se on 2000. Kiitos. Aurinkolasit. Huomaatteko? Huomaatteko te? Ei näe mitään. Aurinkolasit huomaatteko? Pitää laittaa. Wait a minute, we have to say Sibeli. I can't find all of them. Okay. The sun is shining. Kuvo. Siellä ei ole mitään syömistä. Ei ole mitään. Onko kiltti? Ei oo. Jaana hevonen. Se käy esteeksi tuohon, että minun pitää antaa sen. Ota minun kassista sitä leipää. Sä oot tuosta sivutaskasta. En muista kummassa. Se on se leipäpussi. Se on kuivaa leipää. No niin. Kato, otti se. Kuka haluaa antaa leipää? No niin. Anna tämä Loppu. Ei oo enää. Hei, menepäs nyt sinne Inkerin viereen, hei. Joo, tule tähän näin. Mm. Tule täällä. Ei oo nyt enää mitään. Ei.